Eli flipperinä on Bollyn Star Trek. Tämä on vuodelta 1979, että aika vanha tämä jo on. Vielä toimiva. Näitä flippereitähän tuli pelattua, niin lapsenahan näitä oli monessa paikassa ja sitten ne 1, 2 katos. Ja nyt ne tulee vähän niin kuin uudestaan. Näitä rupeaa nyt taas olemaan paljon. Ja sitten on pelihalleja löytyy. Ja yhden kerran ne oli joko radiossa tai lehdessä. Niin oli ilmoitus, että on flipperihalli. Että siellä voi käydä kokeilemassa. Ja mä ajattelin, että niin se on pakko käydä kokeilemaan, että minkälaista se on vielä pelata näitä. Ja siihen jäi kyllä sitten koukkuun kyllä ihan totaalisesti, että samalla hallilla tulee vieläkin käytyä. Sittenhän näitähän tuli netistä katsottua, että minkälaisia pelejä on olemassa ja minkähän hintaisia. Ja aika pian tämä peli tuli eteen ja sitä ajattelin, että ai helkkari, toi olisi hieno kotona. Mutta se oli semmoinen haave ja sitten siellä flipperihalliin yhden kerran sinne ilmestyi tämmöinen heikko kuntoisena tosin, mutta ilmestyi kuitenkin ja siitä sitten kauppoihin päästiin. Toki niin siellä flipperihallissa, niin eihän mä näitä osannut korjata, mutta niin siellä oli kavereita, jotka opetti, että kuinka näitä korjataan ja sillä tiellä ollaan edelleenkin. Ja tässä vaiheessa suuri kiitos Ikuri Arkadelle tästä mahdollisuudesta. Sitten semmoisen ison homman mä nyt tähän tein, että tässä oli noin sivut, kyljet oli aika haalistuneet ja se olikin sitten vähän isompi työ, mitä mä ajattelin, että siihen meni kyllä tosi kauan ja kyllä harjoiteltiin teippaamista ja maalaamista ja maalattiin moneen kertaan ja hiottiin moneen kertaan ja ihmeteltiin, että miten tämmöisenkin pystyy tekemään. Ja kyllä siitä nyt silti yllättävän hyvä tuli, että ikinä ennen ei tämmöisiä ole tullut maalattua. Ja kyllä itse on ihan itse saa olla tyytyväinen tähän. Että tällaisen mysteerinäytöksen Ripet Films tarjosi.